Jaaha. Löysin tämmösen kivaa sivusta. Nyt katellaan täältä Tileediä varten tota jotain Zelda Sprite Sheetia. Ai täällä on ihan vihollisista lähtien ja pelihahmoista lähtien kaikki. Tuossa joku tommonen. Tuon näköinen viritelmä. Tuommoinen. Jotain tähän tyyliin me varmaan etin nyt. No emme ehkä tätä käytä kuitenkaan. Saa luvan kelevota tätä siitä ja no niin, se prosessi on valmis. Sitten aletaan Tiledille rakentaa tätä hommaa. No niin, piti sitten kuitenkin latailla ihan toinen kuva ihan Google-kuvaholle, että sä nopeasti näet, että tätä ohjelman käyttöä. Otettais vaikka tuohon taloon ja sit vaikka tuonne. Sit vaikka hetkinen. Sitä kannatti sitten. Tää nyt vaikka tuohon ja vaikka tuohon. Tuosta tuommoinen. Koittaisi tehdä silleen, että ei ole ihan liian symmetrinen tämä homma. Tässä tuosta vaikka puu. Tässä ei vaikka. Näin. Ja tuo tuohon ja yes. Jaha, mistäs mä levin semmoset pätkät, että mä saan tätä tietä tehdä. Ei siitä ainakaan. Pakka tuo. Tästä nyt ei varmaan mitään maailman hienoita karttaa tule. Kun nyt nopeasti jotain. Veseen tässä kasaan.
Tämähän se on vaikeeksi tehty. Yks tien tekeminen. No nämä nyt luulis sen, että toimii tuossa. Kuuluu sen tää. Samaa settis. Tuosta tuommoinen. Joo, tämmönen ohjelma, kätevä ohjelma tämä. Silleen jos haluaa niinkö pelejä varten tämmösiä karttoja rakentaa, niin tää on ihan sitä varten. Omat verkkosivustot löytyy aivan varmasti. Jaha. Pääsinkö mä tehtyä vaikka vettä? Sitten. Otanko tuosta kylmästi vaan tommosen pätkän? Siihen ja no niin, siitähän tuli ihan nätti. Vaikka itse sanoa. Tuohon niinkö tommonelle jää puita ja onko pakko tuo mökki rakentettu? Tää onko näin aina tota silleen vaikka tehdään näitä valmiiksi, niin ei oo ihan loppuun asti ajateltu silleen, kun tähän alkaa rakentelee, että nää kaikki palikat sopis kohdalle. Ja sitten kun mä viitti alkaa niinku ite näitä verkkäilee näitä karttoja niinku parantelee mitenkään millään kuvakäsittelyohjelmalla, kun se veisi aikaa siihen malliin, että ei tosiaankaan riitä aika siihen. Semmonen.
Semmonen kartta tulee tästä. Se sanoin ei tosiaankaan mikään hienoa viritelmää. Pettelin tähän, tästä tulee muuten niin pitkä pätkä, ettei tää kukaan jaksa katsoa. Tulihan nyt näytetty ja minkälainen on tiled ja miten näitä karttoja rakennellaan peleihin. Kiitos, että katsoit tämänkin videon.